kiinni. Heti kun tulin tähän matalan päälle, 1,7. Irtosko tuo jo? Ei, kyllä se siellä vielä onkin. Komia ahve. Kyllä se vielä kiinni on. Veneen lähestyy, niin se vähän innostuu taas. Viilekala on tämäkin. Kovastikin taistelee siinä. Oi, komia. Kyllä. Pani veneen liikkumaan ihan vapaasti. Tää meni nyt ihan matalaan. Tässähän ne onkin nämä. Tähän ei panna ankkuri uudestaan tuossa. Tässä ei ole 1,5 metriä vettä. 1,4. Äkkiä ankkuri. Ei ne näyttänyt välittävää mittaa, vaikka mä souvin tuon kalapaikan yli. Heti siellä on kiinni niitä. Tämä on kyllä aika pieni. No on tässä 2 vilettä, sitä tulee tästäkin. Sanoo tosi kalastajat. Oho. Siellä on jo mukavasti kalu. Ei mitään ne välittänyt, vaikka mä souvin tuosta parraan paikan yli, kun oli pohoja sattu. Heti on kiinni ja nyt on vähän isompi. Jees. Luulin tuota pohoja hommaa, että nyt on kunnollinen. Tässä näkyy pohoja ihan. Paljonko se luottaa? Sanoo metri, 1,4. Sekö irtos jo? No niin, irtosa kohta. Siihen kerkkiä vielä samalla vevolla uusi ottaa. Oli, joo, nyt otti. Tuossa lähempänä vasta. Ihan mukavan kokoinen. Noin. Ihan mukavan kokoinen. Eipä tässä enää luota antaa tarvittaa. Poispäin. Pienenee. Oi, nyt on näinkin pieni otettu pilikillä monestikin. Tai sitten päästään tuota pienempiä pois. Heti on kiinni, kun saat se laskea. Se ei kerkiä edes ruveta kelaamaan, vaan tuo irtos. Tai vielä kerkiä tuossa veneen lähellä on tuossakin potki. Joo, otti siinä vielä ihan vieressä. Jees. Mutta ei tartu, ei tartu. No pienet, niin ei ne nämä tartu. Mutta eikö oo komia auringonlasku? Voi että. Siellä on kiinni heti kala. Saa nähdä, pyssyykö tuo venneessä. Sitten näkyy, että suuri rosentti karkaa, vaan ei se mitään. Annapa tuolta päin. Joko se irtos? Ei irtos. Irtos se vielä tuossa. Ei haittaa, ei haittaa. Kerkisähän tuo aikansa olla kiinnikin siinä. Ei siinä kovin isua ole, kun on tuota pientä kertaa. Heti onkin. Näkyvät olevan vaan suu pielestä vähän kiinni, niin se kerkiä tuossa irrota, kun tuolla kauempana, jos se ottaa. Ei tarttu. Nyt otti ihan lähellä. Tämä ei kerkiä irrota, kun se tuossa lähellä ottaa, niin se voi ollakin parempi. Ja ei tässä muuta voi sanoa, kun tuommoinen auringonlasku ja kallaa jurraa kiinni koko ajan. Ei tämäkään mikään koolla pilattu oo, kunhan ei oo vaan kiiski. Eikö, onhan tämä ihan. 2 vilettä, 2 vilettä. Oi, ja nyt otti jo kunnolla. Ensimmäinen, joka on ihan kurkkuun asti nielasuttu. Aurinkoon, noin. Vai joko se lopettaa syö, niin kuin aurinko laskee. Pitää lähteä Ollinkin kahtelemaan, kun
kotias vielä lämmittäisi yösauna, niin kuin mä oon melkein joka yö lämmittänyt. Yhden aikaankin lämmittänyt sauna. On tämä kesäleskeen homma semmoista. Vielä videollekin, jos ei se kerki. Ei se vielä karaa. Onko se poikit? Ei, tuossa otti toinen. Toinen karkas, niin toinen otti tuossa lähellä venettä. Oi että. Se oli vähän isompi, jos ollut tuolla, kun joka karkas, niin sitten siinä tietenkin tuli porukalla niitä. Oi Herra suuri luoja maan ja taivaan, sä kerran kaiken sanallasi loit. Ei kukaan toinen tällaista saa aikaan, sä aina luotujasi auttaa voit. Pintakivikko ihan, missä oli nuo kalat, eli ei ollut vettä kuin vähän toista metriä. Verkolla ne olisi saanut vähän äkeempää, mutta eipähän tarvitse päästellä verkosta pois. Melko homma päästellä verkosta aina takalla. Paljon kätevämpi tuolla jikillä. Ne on hyvät vilekala. Monta kiluttia.